Tjaa, meikäläinen tosiaan Nets ja tervetuloa uuden videon pariin. Katsotaan näkökkiä tuossa Render Distance 4, kun se puhutaan Skywars ja Hunger Games 5. Ja se taisi tehdä, mutta totta kai se vaikuttaa FPS:n myöntäisesti. Sitten tosiaan. Joo. Oletko niitä koskaan kattonut mun epivideoita? Jos ootte, ja ootte joskus ehkä huomannut, että monta kertaa se sanoo, mutta joo, tai totta tosiaan, tai jotain muuta vastaavaa tällaista. Oletteko koskaan laskenut siinä aloituksen aikana, että mun hemmetin kertaa se sanoo? Tää ei mitään niinku hatea tai mitään, mä vaan mietin sitä, että wow, ojottavasti, mutta... mutta totta tosiaan, epistyle vedetään. Eli ollaan parhaita PvP:ssä, koska epi on paras PvP-ikin. Näkö? Mä oon huonompi kyllä, mutta ei se ole ihan paras kuitenkaan se epivepikään. Täällä on muuten ihan vidumoisen mähinät. Wow. That was pretty close. Pretty close. Olikohan tässä kellään timonttikypärää? Harmillisesti ei ollut. Swiftnessi. No vitsi toi lähtee. Tää on iso tuo. Jees. Toiki oli aika helppo vielä, mutta... joo. Mä en missä tää viime on. Mä en näe sen niin tagia, mutta mä kuulin sen. Olisikohan se millään tuolta ollut ylhäällä? Älä oikeesti sanoa, että se on siellä. Totta kai. Leihän on se. Tää on ihan pirun ärsyttävä, kun ihmiset menee tonne. Mä en sitä ole. Jotkut saattaa pitää. Se ei välttämättä tiedä, missä mä oon, mutta... joo, se tietää ihan tarkalleen, missä mä vedän. Goddammit. Hetkinen, niin voitais mennä tästä sinne ylös. Kamera. Ai, siellä on perlejä täällä. Vitsi, tää on oikeesti niin hyvä PvP:ssä. Tää jatka mä en oo koskaan nähnyt niin hyvää pelaa. Se vetää Fire-suoja turhaan, en mä käytä mitään jätti juttua. Joo, toi oli aika geijä. Mut hei, näin vielä toisen pelin parissa, ehkä vertaa vielä kolmaskin. Katsotaan ja nähdään siellä. Ciao ja tervetuloa tänne toisen matsin pariin. En tiedä vertaanko kolmatta, katsotaan kuinka pitkä tästä tulee. Mutta joo. Mutta tosiaan vertaan hipille energiaksi edelleen. Väkillään. Katsotaan. Vitsi, katso nyt. Tälle Kio X-Blue. Mä näin mulla on aika paljon päkkejä kyllä, joo. Mutta en tässä mä häiritä ketään, koska nyt sä häiritsis ketään. En tiedä, mutta se voi häiritään kyllä. Ei näin tässä ole. Mä kyllä lisäisin mitään erikoisempaa tästä. Toisen jätkän saarella voisi olla, koska se ryssi suoraan mun saarelle. Miten sit välttämättä jättiin niin varmasti. Okei, nyt me ollaan Timo Fulta, okei? Timo miekko olisi vähän jäis, miksi muuten mä haluaisin tekee sen muuten tuolla. En tiedä. No anyway, voitais näihin housuihin käyttää vähän protectionia. Koska niistä saa aika oikeat. Otetaan speedi tosta eläkönnäkin. Joo. Jostain syystä mulla on ajoittain pää kipeä. Tällä hetkellä on vähän. Ei tarvitse olla yhtään. Ja sitten nyt ehkä saa paljon näitä kipeä tuntosta pelaa. Mutta ei. No, niin kuin päivällä oli, niin mä en pysty olla koulussa. Kyllä niin, että ajoittain kiitos.
ahistaa. Koulussa, koska pääkipäistä oli paljon porukkaa tällä, ja oli kovin kivaa sinne. Älä kaaan! Älä vie mun pakko! Wow, double kill! XT. Mut joo, missä viina ei ole? Eikö 20 astia? Jolla yks. Teina ei ole kauhean liiken ikuissa. Mitä se nyt siihen peräsi? Eipä. No mitä se on? Kiitos. Mä halusin vaan, et se ei putoa, niin kaikki olisi hyvin. Goddammit! Goddammit! Just ton takia mä haluan, että se putoa, että se timanttimiekka ei putoa, sit mä putoan sen ite. Come on! Come on! Mut joo, ihan sama. Mun siskit on näköjään joka kertaa, kun tuota video on niin näitä sivittain, koska tää on koko vaan ääntä. Anyway, jos on unikolleen, mä oon ne vitaa suhteen kylläkin. Koska mä pystyn tästä vasta. Mut joo, toi jatka meni tänne. Näin sen. Ja musta tuntuu, että mä vielä kautta vanhan pelin kyllä. Tai se ei näköjään oikein kokeen yhtään siitä, että mä lisää tästä. Oho, lol, toi kävi jollettavan läheltä, se oli aika hyvä pala. GG. Mut joo, nähdään vielä kolmannen matchin parissa. Ja joo, varo. Chai ja tervetuloa tänne kolmannen matchin pariin. Joo. Mulla on 155. Ei tosiaan huono tänne haitikselle, koska täällä on aina kaikilla autuutuna. Mä en nyt oo paikalla, mut mulla on. Aikana on muuakin, koska kattoo tota tämpilistaa, niin se on aika monella semmoset yks tai kaksi palkkia puuttuu. Jonkin lähtee kyllä mä. Kiitos. Se yritti varmaan taktikoida jotain, niin menee sitä mua vastaan, mutta sitten se päätti, että vitot en taktiko. Mä oon sitten heittänyt ja aikohan näin. Mä oon tänään kohtaan jättänyt tästä heittää hevosen rattikolma. Katsotaan nyt yksi tankalla. Okei, me ei kustu sille. Rattikolmana. Ja sit käydään tässä napsasemassa. Jotain, mä en tiedä kuka sitä bovassa mä oon mä rekkailin sitä, mutta se kuka sitä bovassa otti mä oon täällä. Mä en siis kattanut kuska siinä, mutta en tiedä. Mä en jostain syystä kääntyä, kun se otti mun taakse, mutta ei näytä vahvasti kyllä. Mistä ne bovat on nyt täällä? Bovasko se niinku vierailut sairaat? Ei, ei pidä tulla sitä bovassa. Ei toimi. Mutta joo. Äsken vahingossa sen jälkeen, vaikka mä tarkoitin siellä tai siinä matsissa tai jotain vastaavaa, mutta toinen kertoo tässä samassa mapissa. Joo, joo.
Niin tää oli tällainen extra special, että joutuu tuonne rakakuttoon. Tätä Skywarsia. Aika muutittaa kuitenkin Skywarsia. Mä nautin näköjään tästä hyvin paljon. Koska Skywars on silleen helppo kuvata, mutta sitä on todella hauska kuvata. Se on niinku, mä en tiedä miksi. Se on tarkoitus. Se on myös hauska. Esityinen asia. Kiitos kun olit mun tämän blokkien playssaan sen. Kiitos, kiitos. Se pudotkin. Mitä tässä on lasia? Tässä näkee ihmisiä tällä lasia. BBBB. No mut GG, tää oli tosi hyvä peli. Jos tykkäsitte tämän päivän videosta, jättäkää tykkäys. Mulla ei mitään sitä vastaan. Mutta joo. Se on seuraava videosti. Ciao.